Hei, haluaisin kuulla sinusta ja tiedustella, miten sinä voit. Olen pahoillani siitä, että viimeaikaisten tapahtumien johdosta sinulla on haavoittuvainen, hämmentynyt ja epätietoinen olo. Ymmärrettävästi tuollainen olotila on sellainen, ettei siinä haluaisi olla, joten yksi luonnollinen ja inhimillinen reaktio on yrittää vältellä asian käsittelyä ja painaa sitä voimakkaasti pois mielen päältä. Asian tiimoilta liittyy varmasti monia muitakin ikävähköjä tunteita, kuten surua, pelkoa, syyllisyyttä ja häpeää. Olet saattanut aiemminkin toimia samalla lailla tilanteissa, joissa on ollut mukana samoja, sinulle vaikeasti käsiteltäviä tunteita ja ajatuksia, koska sinulla ei ole ollut muuta mallia ympärilläsi, tai sitten kohdallasi ei ole saattanut ihmisiä, jotka olisivat sinua auttaneet käsittelemään noita tunteita ja ajatuksia sinua samalla tukien. Senkin myöntäminen itselleen, ettei ympärilläsi ole ollut ihmisiä, jotka olisivat sinua pystyneet tai osanneet tukea näiden asioiden kanssa, voi riipiä ja raastaa sisintäsi mitä hirveimmällä ja kivuliaimmalla tavalla, jossa avuttomuus ja tuuleen huudetut raastavat kysymykset ja pohjattomat avunhuudot riepottelevat koko olemustasi. Erityisesti sitä omaa sisäistä lastasi. Olen pahoillani, että kohdallesi kävi näin. Se tuntui varmasti muiden tunteiden lisäksi myös hirveän epäreilulta, mitä se olikin. Muistathan, että sinulla on lupa surra tapahtunutta. Voi tuntua siltä, että et haluaisi koko tapahtuman olevan osa elämääsi ja voivasi vain pyyhkiä tuon osan elämän kappaleistasi olemattomiin. Se on luonnollista. Saatat miettiä, mitä kaikkea olisit voinut tehdä tai toimia toisin häpeän ja riittämättömyyden tunteiden vaikutuksesta. Nuo tunteet ja ajatukset yhdessä puolestaan kuristavat ja vääntävät olosi vielä enemmän kirjemmälle solmulle, jossa on vieläkin hankalampi hengittää tai ylipäätään vain olla. Asioiden uudelleen pyörittäminen ja läpikäyminen on erittäin inhimillinen toimintatapa reagoida asiaan. Haluaisin kuitenkin muistuttaa sinua siitä, että tässä ja nyt et voi muuttaa jo tapahtuneita asioita, mutta voit kuitenkin muuttaa tässä hetkessä olevia asioitasi ja niihin suhtautumistasi sekä tapaasi käsitellä niitä. Vaikka se voi tuntua haastavalta, kipeältä, epämiellyttävältä ja jopa hiukan mahdottomaltakin, toivoisin, että voisit suoda asian tiimoilta aitoa ymmärrystä ja itsemyötätuntoista suhtautumista itseäsi kohtaan, jotta olosi helpottuisi ja saisit voimia käsitellä asiaan liittyvät ajatukset ja tuntemukset, jonka jälkeen pääsisit siirtymään asian tiimoilta pala kerrallaan eteenpäin. Toivoisin myös, että muistaisit pysähtyä huomaamaan ja antamaan arvoa omille pienillekin saavutuksellesi asian tiimoilta. Toivon, että pystyisit sille sisäiselle pienelle lapsellesi, jota kyseinen asia myös sattuu niin kovasti, suomaan hoivaa, myötätuntoa ja ymmärrystä. Tiedät ja tunnet varmasti, kuinka satutettu ja surullinen tuo sisälläsi oleva lapsi on ja kuinka paljon se kaipaisi hoivaa ja lohtua juuri nyt. Toivon, että voisit suoda ne hänen kaipaamansa asiat hänelle ja sitä kautta myös tämänhetkiselle minällesi. Kummallakin teistä on oikeus vastaanottaa tukea, turvaa ja hoivaa, joka tulee teille molemmille itseltäsi. Kumpikin teistä on arvokas omana itsenänne, kaikki ne inhimillisine heikkouksineenkin.
Muistuttaisin sinua myös siitä, että loppujen lopuksi meistä jokainen on vain ja ainoastaan ihminen, jonka elämään liittyvät kaikenlaiset ihmisenä olemiseen liittyvät inhimilliset ikävät tunteet, tapahtumat, kaatumiset ja kompuroinnit, mutta myöskin rakkaus, ystävyys, lempeys, nauru ja monet muut kauniit asiat, jotka nostavat sinut ylös. Tähän loppuun haluaisin vielä jakaa sinulle nämä A.A. sanat. Lupaa minulle, että muistat aina tämän. Olet rohkeampi kuin uskot, vahvempi kuin näytät ja älykkäämpi kuin luulet.